Oikeus Sillanpään syyllisyydestä murha-aseesta on löytynyt Sillanpään sormenjälki. Hätäkeskus. Tässä on Uurinen Jukka, terve. Terve. Äkki ambulansseja ja poliiseja Helsingin ampumaklubi. Albertti 36 ala. Se tuli muija sekos ja ampui kaikki. Jutun avaintodistajanainen on myös tunnistanut Sillanpään. Et se oli niinku ihan yhtäkkiä ja et se vaan kääntyi ja sillä oli semmoinen tosi tyhjä tunteeton ilme päällä, ja kun se aloitti sen ampumisen. Et sehän tässä niinku kaikkein pahin on vielä, kun siihen ei ole niinku mitään syytä. Et sitä voisi ehkä käsitellä eri tavalla, että jos siinä olisi ollut joku järkevä selitys, joku raivon puuska tai joku olisi sanonut jotain tai jotain muuta tämmöistä. Kolmea potilasta olisi päähän ammuttu. Joo. Joo. Ne on mun kavereita kumminkin. Siinä on ihan hälytysauto. Siellä on siis poliisi ja poliisi on paljon. Joo, poliisi on myöskin tulossa.